Tässä Jami Kuparinen, Häkkiradio, viikonloppuna olisi Fight Night 10 Lappeenrannassa. Tällä kertaa Jan Tilles ei ole paikalla, hän lähti Jenkkeihin ihmettelemään vähän iso maailman menoa, mutta me saatiin tänne kuitenkin yksi Suomen huippuvapauttelijoista, Ville Heikkonen, joka auttaa mua breakdownaamaan tämän kortin. Hei, mitäs ensi näppäimellä, minkälaisia fiiliksiä tästä tapahtumasta? No, ihan hyvät fiilikset vieläkin, vaikka noi loukkaantumiset vähän soi korttiin. Ja totta kai, koska meillä on oma lehmä ojassa, siellä on Jamba ottelemassa. Ja sitten on tietenkin Katja Kankaanpää palaa Suomen kehiin. Siellä on Jani Ridasmaa, kenen ottelu odotan todella paljon. Joo, tosissaan niin kuin Ville tuossa vähän mainitsikin, niin loukkaantumisia vaihtavasti tähän kortilla on sattunut ennätys paljon. Ja ehkä isoimpina nyt nostetaan Toni Tauru ja Mikko Rupposen pois jääminen, mutta silti kortti on saatu tosi hyviä matseja. Ja lähdetään tästä Ville saman tien korttia purkamaan. Ensimmäisenä ammattilaisdebyyttinsä tekee Suvi Salmimies, joka nähtiinkin tuolla vapauttelu SM-kisoissa, ja hän saikin siellä aika tylyn tottumisen näihin mattolöönteihin, kun Tina Lähdemäki naputteli keskeytysvoiton, mutta nyt hänen tulee sitten vähän kokemattomampi Clemence Schäber Belgiasta vastaan, ei kovinkaan vakuuttavalla rekordilla 0-3, mutta näistä ei koskaan tiedä, yritin googlailla tätä belgialaista, ja täytyy sanoa, että ei mitään löytynyt, ei mitään tietoa, kun pisti MMA ja nimi, niin ei löytynyt mitään. Se voi olla hyvä asia, se voi olla huono asia. Minkälaisia ajatuksia tämmöinen kokematon vastustaja sussa herättää? Se voi, kun ei ikinä tiedä, että minkälainen on. Ne voi olla tosi kovan tasoisia ne vastustajat, mutta mulla on vahva usko Suvi, että Suvi hoitaa hommaa. Vaikka tuli tuolla vapaaottelu SM-kisoissa vähän kyytiin, niin nyt ollaan, kyllä hoidetaan homma kotiin. Joo, hän on kuitenkin ihan vakuuttava amatöörirekordi, niin kyllä mä uskon, että nyt ammattilaisdebyytissä voitto tulee. Seuraavaksi olisi sitten Lauri Tonteri palaa pitkän tauon jälkeen kehään, ja nyt on saanut vastaan sitten Palma Kintiä. Tästä voi tulla mielenkiintoinen matsi, vaikkei nyt tästä Palma Kintistä ihan hirveästi muuta tietoa ole, kun Fight Sportin veljet löysi semmoiset tiedot, että mies on ruskea vyö BJJ:ssä, ja jos nyt jotain siitä voidaan sitten ottaa selville, niin ilmeisesti mattopeli on ihan hyvin hallussa. Joo, se on vähän jännä nähdä tosiaan, että kun ei tosta Paul McKintistä mitään suurempaa tiedä, koska ei se kauheasti kerro, jos saat ruskea vyö, mutta jos ei löydy mitään noita vapaaottelumerittejä, niin se on kuitenkin hyvin eri peli. Mutta uskon, että sieltä tulee kuitenkin ihan kova jiu-jitsumies myös tässä vapaaottelussa, mutta epä, että Lauri Tonteri hoitaa homman kovalla fysiikalla. Ja minkälainen mies Lauri Tonteri on? No, ainakin mitä olen ymmärtänyt, niin tosi vahva tällainen vahva möklää ja ei oikein muuta tietä. No nämä on tietysti ihan hyvät perustiedot, ja näistä BJJ-ukoistahan on se on sanottava aina, että mitä näihin vyöarvoihin tulee, niin sehän kun matossa lyö naamaan, niin se vyöarvo aina yhdellä tippuu, niin tämä on vanha viisaus. Sitten seuraavaksi olisi Vuokko Katainen, niinkään myöskin hän vastustaa on lähtenyt muuttumaan, eli alkuperäinen vastustaa loukkaantua, nyt vastaan tulee sitten englantilainen Kate Jackson. Ja tässä on nyt mielenkiintoinen tilanne Kataisella, koska tämä vastustaja on paljon kokeneempi. Eli tässä on nyt todellinen testi, ja promottori onkin sanonut, että tässä lähdetään nyt vähän haistelemaan, että olisiko Kataisella sitä mahdollisuus lähteä tuonne maailmalle. Eli tässä on semmoinen, niin kuin hänelle lyödään heti tähän ammattilaisuran alkuun tämmöinen niin kuin kova testi. Mitä mieltä sä oot tästä? Onko hyvä, että heti ammattilaisuran alkupuolella lyödään semmoinen niin kuin kova paikka? No, se voi olla ihan hyvä asiakin, mutta kun hänellä on kuitenkin näitä otteluja, että hänen listassa taitaa olla 2-1. Ja tuolla Lahdessa oli ihan vakuuttava, eipä juuri antanut siimaa sille toiselle yhtään, niin tämä on epäilettä, että tulee ihan oikeaan paikkaan tämä. Tästä on sitten hyvä jatkaa, kun tästä nappaa voito. Joo, vastustaja sen verran, mitä tuossa yritin katsella, niin hän on, ei ole ainakaan huonolle hävinnyt, mitä kattelin. Sieltä oli tosi kokeneita vastustajia hänellä ainoastaan siinä tappiolistassa, mutta jos oikein ymmärsin, niin promottorilla taisi olla katse sitä tuonne Cage Warriorsin suuntaan, että tästä voisi olla semmoiset sitten jatkosuunnitelmat Kataisen suuntaan. Saa nähdä, mitä tulevaisuus tuo. Seuraavaksi olisi sitten Aleksi Mäntykivi vastaan Paula Atwoodia. Tämä onkin mielenkiintoinen tilanne, koska mä kattelin eilen Paula Atwoodia tuolta Googlen ihmeellisestä maailmasta, koska hänellä oli 1-0 rekordi, mikä mun mielestä on tosi hämmentävä, että tämmöinen kokematon mies lyödään Aleksi Mäntykiviä vastaan, mutta mitäs ihme sitten olikaan, kun tää löysin tämän Atwoodin matsin, 1-0 matsin, mikä siinä oli rekordi lyöty, ja siinä sitten miehen rekordissa on ilmoitettu 6-0-2, että
Et en sitten tiedä, mikä näistä pitää paikkaansa, 1-0 vai 6-0-2, mutta sen verran löysin tosissaan tosi vakuuttavaa pystylyömistä. Hän muun muassa spinning backfistillä tiputti vastustajansa. Kestiköhän matsi 30 sekuntia, eli voi olla aika vakuuttavaa tai voi olla aika niin kuin hurjaa pystylyömistä. Joo, ihan varmasti. Että tässä ei kannata paljon silmiin räpäyttää, että se voi olla ohi hetkessä. Joo, no tämä on meidän molempien mielipide tähän matsiin. Tämä veikkaa, että saattaa olla fight of the night. Ehkä. No joo, sitten seuraavaksi onkin tämä meille molemmille hyvin tuttu mies, eli Jamba, joka saa sitten itselleen taas, tässäkin on ollut vähän loukkaantumiskärpänen päässyt puremaan, eli alkuperäinen vastustaja peruutti, ja nyt saa sitten ukrainalainen Vitali Branchuk Jamban vastaansa, ja Branchuk aika kokenut kaveri 13-4 rekordilla, ja kaikki yhtä matsia lukunottamat, mitkä hän on voittanut, niin on lyöty sitten keskeytyksellä tai lopetukseen, että aikamoista jälkeä on tehnyt, eli tämä on tämmöinen kaveri, että hän ei paljon jarruttele. Mutta Jamba tietysti, kaikki tietää Jambaa, että hän on hyvin vakuuttava kaveri, eli minkälaisia ajatuksia tämä matsi sussa herättää? Mä näen sillä, että jos pitää kysyä, että miten toi matsi menee, niin siinä vähän tunnustellaan pystyssä ja Jamba vie nuri, kaveri yrittää scramblea ja Jamba lopettaa anakondalla. Jos ei anakonda nappaa, niin sitten lyödään kyynärpäitä vihaisesti naamaa ja haetaan keskeytys sillä tavalla sitten. Mitäs toi Jamba on paljon puhunut siitä, että hän se pystyä on opetellut ja treenannut, niin olisiko mahdollisuus, että nyt nähtäisi se paljon puhuttu tyrmäys? On totta kai. No, pidetään sormet ristissä, että Jamba näyttäisi meille tyrmäyksen. Mä ainakin haluaisin sen Jambalta nähdä myös näissä ammattilaismatseissa. No niin, sitten Antti Virtanen vastaa Anton Telebnev. Tässä on mielenkiintoinen matsi. Antti Virtanen saattaa jotkut muistaa. Hän on käynyt nappaamassa shooto amatöörin Euroopan mestaruuden menneinä vuosina, eli se on aika vakuuttava suoritus, jos saan näin sanoa. Venäläistä ei ihan hirveästi on löytynyt. Nämä on toisaalta taas venäläiset ottelijat. Näistä ei yleensä normaalistikaan hirveästi tietoa löydy, ja se kyllä sitten on hyvä asia tai huono asia, mutta venäläiset on aina kovia, sen verran näistä tiedetään. Mitäs Antti Virtanen, mitä nimi sanoo sulle? No, ainakin muistaisin, että on aika paljon otellut. Nyt on vähän aikaan ollut hiljaiseloa vissiin. Viime matsi kuitenkin voitto alla muistaakseni, mutta tämä Telebnev muistaakseni otteli Aleksi Mäntykiveä vastaan ja voitti lopetuksella sen, että nyt todennäköisesti Antti Virtanen kostaa tämän meidän suomalaisten puolesta. No niin, tässä on sitten tämmöistäkin taustaa. Meillä on mies, jolla Sierrokis 10. 9.5. Ja sitten illan co-main eventissä Katja Kankaanpää paluu Suomen maihin, eli hän on pitkään tuolla Invictassa. Itse asiassa tälläkin hetkellä sinne soppari, mutta nyt kun tosissaan sieltä ei ole ihan varma, koska seuraava matsi on, niin hän lähti tänne Suomen maille ottelemaan ja hänelläkin vastustaja vaihtui. Eli tässäkin taas tämmöistä taustaa. Nyt tosi kova, kiven kova ukrainalainen Aljona Rasyhyna tulee vastaan. Aina nämä ukrainalaiset nimet vähän mulle vaikeita, mutta vaikka nimi onkin vaikea sanoa, niin sen verran osaan sanoa, että todella vakuuttava. Hän on Oplotissa otellut paljon ja nyt on 4 ottelu voittoputkia. Kaikki hänen voittonsa on tullut käsilukolla. Ja se on kyllä nykymaailmassa todella vakuuttava suoritus. Tästä Ronda Rousemaista. Niin, voisiko tässä nyt sitten, että hän on ukrainalainen Ronda Rousey. Kuka tietää. Katjasta taas sen verran tiedetään, että hän on äärimmäisen vahva painija. Ja tässä on ehkä semmoinen tilanne, että painijoista sen verran osataan varmasti kaikki sanoa, että heillä on se painissa siellä matossa saattaa olla riski, että kädet jää vähän löysäksi. Ja tämmöinen käsilukkomestari saattaa sieltä napata sen käsilukon. Näetkö sinä sen riskinä BJ-miehenä? En mä näe. Kyllä mä uskon, että Katja tietää, mitä sieltä on tulossa ja ei pääse yllättämään. Ja Katja palaa tämän ottelun myötä voittojen tielle. Itsekin myös suurena Katja-fanina toivon, että tästä lähtee taas sitten pitkä voittoputki. Ja sitten siitä päästäänkin voittoputken kautta illan pääottelu, jossa Jani Ridasmaa palaa nyt käsivamman tai käsileikkauksen jälkeen kehiin ja kotiyleisöä etää kohtaan brittiläisen Andrew Elliotin.
tästä voi tulla mielenkiintoinen matsi, sillä tuossa, kuten tuossa äsken mainitsinkin, niin viimeksi Jani nähtiin myöskin Fight Night-tapahtumassa, jossa hänen käsi meni. Hän voitti matsin, otteli urhoollisesti loppuun asti ja sieltä suoraan, ymmärtääkseni, lähti sitten lekuriin. Joo, uskomaton juttu. Ja nyt sitten on pitänyt vähän sairaslomaa ja nyt sitten matsi tulossa, Andrew Elliott ja vastaan brittiläinen mies. Hyvä matossa, siellä on hänen vahvuutensa, kaikki voitot on tullut luovutuksella. Nyt on ollut pieni tappioputki alla, joten varmasti on nälkäinen mies, joka tulee hakemaan voittoa täältä Suomesta, eikä varmasti anna sitten helpolla ainakaan sitä voittoa tälle Ridasmaalle. Mitäs näet tämän matsin menevän? No, Vihu varmasti haluaa hakea omalle mukavuusalueelle, eli tonttiin. Mutta kyllä mä näen, että Ridasmaa puolustaa kaadot ja antaa iloisesti nyrkkiä suuhun. Et toivottavasti vaan kädet on siinä kunnossa, että niillä kelpaa lyödä. Niin mites tää, kun on niinku käsi mennyt rikki, niin uskotko, että se vaikuttaa sit siihen lyömishalukkuuteen, siihen lyömisinnokkuuteen? Uskotko, että siitä jää semmoinen jonkunlainen pelko tänne takaraivoon? No jos pitäisi omasta kokemuksesta sanoa, niin matseissa varmaan lyönyt 3 kertaa, mutta en osaa sanoa, että voisi totta kai, että jos siitä saattaa jäädä vähän arkailuun, mutta en usko. Lähdetään veikkaamaan ja toivomaan tyrmästä. Kyllä. Ja jos ette paikan päälle pääse, niin käykää Fight Nightin sivuilla, käykää ostamassa itselleen striimi ja tukekaa suomalaista vapaattelua.